Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Hermes Sabko päättyy kotijoukkueen 5-2 voittoon. Otetaan ensin mietteet vierasjoukkueen päävalmentaja Pasi Räsäseltä. Aika kova meininki oli tuolla kaukalossa. Kova vauhtia piti joukkueet yllä. No joo, siellä oli yksi kova vauhtinen joukkue, joka oli kyllä ladannut aika tulisesti. En muista tällä kaudella, että olisi ollut kertaakaan. Noin purjeessa oltu eka erää, kaveri tuli kyllä, tiedettiin se, yritettiin valmistautua, mutta kaveri tuli niin lujaa, että selvittiin siitä. Se oli ihan hyvä selviäminen siitä, Urpolahti maalissa loistava ja puolustettiin kuitenkin aika ulkopuolelle välillä ne ja tietysti muutamia tosi vaarallisia maalipaikkoja saivat ja itse pystyttiin saamaan kaksi laukasta kohti maalia, niin tehokkaasti vielä maaliin siitä. Että Sitten toisen erään harmittava halpa se niiden 2-1 maali ja saivat vielä vähän siihen apuja myös tuomaristolta helpolla jäähyn merkeissä ja saivat siitä 3-1. Ja sitten kun jäät takaajaksi, niin se vähän aukaisee noita meidän peliä, mutta mitä pidemmälle tuo peli meni, niin kyllä meillä siellä kolmannessa erässäkin oli kaksi läpiajoa ja jos et niistä tee, niin sitten tulos on toi. Että tiedettiin se, että kun me jaksetaan vaan puolustaa sitkeästi, niin kyllä se jossain vaiheessa ei tuommoista myllyä jaksa kukaan 60 minuuttia. Se on ihan, vaikka aikoinaan Tamminen sanoi, että ne kaikki joukkueet jakso sen 60 minuutin myllyä. Ei mitään, onnittelut Hermekselle voitosta ja meidän matka jatkuu huomenna kohti Keuruuta ja pitää valmistautua hyvin sinne ja nollata mahdollisimman äkkiä tämä peli ja tehdä riittävät toimet siihen, että ollaan valmiina huomenna kello 17 siellä. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan kotijoukkueen valmentaja Maukka Pajuluoma sieltä vierestä. Hieno voitto tänään lähes 2200 katselijaa edessä. Ja tosiaan tuolla jo ennakkohaastattelussa VIPin puolella sinua verrattiin Tamiin. Niin oliko tämä nyt sitä 60 minuutin painetta sitten? No ei, en mä tiedä. Mä oon Tamin alaisuudessa pelannut, enkä mä tiedä ihan mitä se on. Mutta jätkille iso kiitos siitä valmistautumisesta, minkä oli tänään tehnyt peliin. Oltiin tosi hyviä. Mun mielestä 30 minuuttia ja sitten ehkä semmoinen, mikä näkyy osittain, totta kai myös niin kuin se, että ei jalka liiku ihan samalla tavalla koko peliin, mutta semmoinen, kun päästään 3-1 johtoon, niin kyllä näki semmoisen, niin kuin, että voitetaanko me tänään vai käykö meille taas huonosti. Ja ollut vaikea 5-viikkoinen jakso tässä joukkueella, tulos on karttanut, vaikka on ollut hyviä pelejä, mutta sitten onni oli meidän puolella tuossa lopussa, että ei saanut Sabko niistä hyvistä paikoistaan maaleja ja onni pitää aina ansaita. Sitä ei tiedä ikinä, miten se ansaitaan, mutta jollain tavalla tuntuu, että tänään ansaittiin se onni. Ja kiitos siitä kuuluu joukkueelle. Iso voitto henkisesti tuonne koppiin. Sen näki joka jätkästä. Pasi kysyikin, että tuliko maailman mestaruus, mutta kyllä se oikeasti se näki, että se oli tärkeä. Tärkeä meille tuonne koppiin, että tästä on hyvä jatkaa. Latausta ei huomenna tule automaattisesti, että siellä on kova koitos Tampereella huomenna ja siihen kaikki fokus siinä vaiheessa, kun Simmo menee kiinni. Kiitos. Kiitoksia valmentajille, oikein paljon onnittelut Hermekselle voitosta ja tsemppiä huomisiin matseihin.